Tere, nyt tulisi videovastaus, videovastauksen, vai miten se menee. Eli jatketaan nyt vielä tätä onnellisuusteemaa sen verran, että aika loistelijan videovastauksen teit kyllä, että täytyy sanoa, että aika pitkälti olen samaa mieltä, eli onnellisuus perustuu siitä niin kuin itsensä ilmaisusta, pääseekö ilmaisemaan itseään ja toteuttamaan niitä haluja. Kyllä mä oikeastaan aika pitkälti olen siitä samaa mieltä, mutta se, miksi minä niin kuin haluaisin haluja karsia niin sanotusti, niin se johtuu siitä, että kun käytännössä, näin mä ainakin olen sen itse kokenut, niin ihmiset elää semmoista elämää, että niillä on paljon haluja ja sitten ne ei läheskään niitä kaikkia pääse toteuttamaan. Ja siitä tulee ongelmia. Eli se olisi ihan tosi siistiä, jos voisi elää semmoista elämää, missä olisi paljon haluja tai vähemmänkin haluja riittäisi. Ja sinne pääsisi aina kaikki toteuttamaan, että sitten jäisi sisälle semmoista patoutumaa niistä haluista. Mutta tosiaan käytännössähän se tapahtuu sillä tavalla, että ihmisillä on kaikennäköisiä unelmia, mutta ne ajattelee, että no nämä unelmat minä pystyn toteuttamaan koska ja syitä. Sitten näitä unelmia minä en pysty toteuttamaan koska tekosyitä. Sitten ne jättää tekemättä niitä asioita. Eli tavallaan vähentävät sitten onnellisuutta, koska heillä on tietty semmoinen riippuvuus niihin haluihin ja siihen itsensä toteuttamiseen. Eli ollaan niin kuin kiinnittyneet ja kiinnitetään se onnellisuus siihen toteuttamiseen ja että ne halut toteutuu. Niin se just, että kun ollaan kiinnittyneitä ja ollaan riippuvaisia niistä, tai mistä tahansa kun ollaan riippuvaisia, niin ongelmia tulee sitten, kun se asia otetaan pois. Ja hyvin monella ihmisellä on semmoinen elämäntyyli, että ajatellaan, että näitä asioita, tiettyjä asioita ei pysty tekemään, joten pitää luopua unelmista. Ja se niin kuin käytännössä se näkyy, että ihmiset ei ole ehkä niin onnellisia kuin ne vois olla. Joten siihen tulee se minun ajatus siitä, että jos luovutaan siitä riippuvaisuudesta, siis riippuvuudesta ja semmoista kiinnittymisestä siihen. Tykkään tästä englannin kielen sanasta attachment. Sehän on niin kuin tavallaan jotain semmoista liittymistä tai kiinnittymistä, niin kun ollaan kiinnittyneitä siihen, perustetaan se onnellisuus sille, että pystytään toteuttamaan, niin se sitten ei toimi. Sen takia mä tuon tämän uuden näkemyksen, tai ei nyt niin uuskaan ollut, mutta kuitenkin sen, että jos voitais olla riippumattomia jopa siitä itsensä toteuttamisesta. Ja hyvin sanoit kyllä sillä videolla siitä, niin kuin, että ei niin kuin pitäisi olla riippuvainen siitä, että onnistuuko, vaan siitä, että toteuttaa. Mutta meikäläinen haluaa vielä mennä sen askeleen eteenpäin, että pitäisi olla riippuvainen siitä, että toteuttaako edes niitä asioita.
Mutta meneekö se sitten, onko se liian vaikeaa ymmärtää ihmisten, että mitä se semmoinen elämä käytännössä olisi? Koska ei se oikeastaan ole vaikeaa, niin kuin sitä tekee vaikeaa. Kaikkihan riippuu näistä uskomuksista. Se, mitä niin kuin itse ajattelin, niin se, siitähän tekee totta sitten, kun kertoo tarpeeksi monta kertaa itselleen sitä tarinaa siitä, miten näitä asioita minä voin tehdä, näitä en voi. Ja sitten sillä perusteella luodaan se imago itsestä. Näin, mutta oliko mulla mitään muuta, että tosiaan todella todella loistavaa settiä oli. Myöskin siitä, tässä sanoit, että ihmiset kulkee kadulla silleen, niin kuin olisi paskaa syönyt, niin kyllä se on ihan totta, että ei uskalleta näyttää sitä, että ollaan iloisia, koska se on jotenkin meidän kulttuurissa se on niin vääristynyt, että mikä siinä on, että ei voida näyttää sitä onnellisuutta, että onko suomalaiset jotenkin niin melankolinen kansa, onko se niin kuin ylipäätänsä ihmisissä, onko muissa kulttuureissa samanlaista, että ei voi näyttää sitä, että on onnellinen. Että siinä on, että ei niin kuin voida hyväksyä sitä itselle, että on ok näyttää, että on iloinen. Se on just sitä tarinaa, mitä kerrotaan, että hei, ei nuo muutkaan tee, ja nuo muutkaan hymyile kadulla kävellessä. Kaikilla on tämmönen ilme, ja sitten kai se on sitten ok, kun kaikki muukin tekee, niin, mutta se on ihan järjetöntä, koska se vähentää ihmisten onnellisuutta ja just sitä ilmaisuvapautta ja sellaista todellista niin kuin, todellista vapautta olla ja tehdä just niitä asioita, mitä sattuu tulemaankin mieleen, niin semmosia spontaaneja asioita, niin kuin hymyillä, niin se voi olla, että se jääpi tekemättä. Eli tässä tullaan just siihen, että siihen ihmisen sosiaalisuuteen, että minkä takia meidän pitää ensisijaisesti katsoa asioita sillä tavalla, että mitä muut ajattelee minusta. Miksi ei voi ajatella sitä silleen, että näitä asioita minä haluan tehdä ja unohdetaan ne tekosyyt, miksi jätetään tekemättä, joka yleensä on, että ei nuo muutkaan tee, joten miksi olisi ok, että meikäläinen tekisi, miksi niin kuin, että jotainhan täytyy olla väärin siinä, mitä minä teen, jos kerta muut ei tee sitä. Näin se varmaan luulisin, että näinhän se menee. Me ollaan jotenkin luotu semmoinen systeemi, joka on vahingollinen ihmisille. Jotenkin on tuotu semmoinen rationalistisuus siihen, joka on kuitenkin niin epäloogista rajoittaa ihmisten onnellisuutta ja sitä ilmaisuvapautta, kun se sitten heikentää myöskin tuloksia. Eli me voitaisiin mennä ja kehittyä paljon nopeammin näin niin kuin lajina, jos me vaan annettaisiin. Jos me ei pakotettaisiin itsellemme semmoista mallia, mihin me ei luontaisesti mennä. Meidät tungetaan semmoiseen muottiin, yhteen muottiin, että kaikkien pitäisi olla tämmöisiä ja sitä opetetaan meille kouluissa ja se on täysin ok. Ei se meikäläistä kyllä oo. Mutta tämähän on jo sitten ehkä eri videon aiheena, että
jospa tietysti jos jollain on vielä tästä onnellisuudesta jotain asiaa, niin ihmeessä vaan videon vastausta tai kommenttia tulemaan, niin kyllä tästä vielä varmasti saadaan puristettua aika paljon asiaa. Onnellisuus on kuitenkin, jos mennään ihan ihmisen sisimpään, niin se on kyllä niitä perustarpeita, että jos me riisutaan kaikki nämä, tämä tämmöinen harha, mitä meillä on täällä yhteiskunnassa, kaikki, että miten pitää käydä töissä ja koulussa ja mitä on kunnon elämä, me unohdetaan se kaikki ja mennään ihmisen sisään ja me kysytään sitä, mitä sinä tekisit, jos olisit vapaa, mikä innostaa sinua, mikä on hienoa sinun mielestä elämässä. Kun kysytään näitä kysymyksiä ihmisiltä, niin se on minusta aika tärkeää. Joo, laittakaa vaan kommenttia tulemaan, jos kiinnostaa kuulla tästä lisää. Hyvin mielenkiintoinen aihe, ainakin minusta. Ja tietysti hiuksista kyllä kommentoitte varmasti ihan kysymistäkin. Morjesta.